Hei, ketä sinä olet? Älä. Hän on kaveri. Hän tarvitsee apua. Missä sinä nyt tarvitset apua? Lego Hide-and-Seekin hyökkäyksessä. Olen sieltä päin. Mutta minut häädettiin sieltä. Ja minulla jäi sinne tärkeitä kamoja. Niin. Niin, voidaanko me mennä auttamaan? Mikä tämäkin on? Sun puhelin. Okei. En ole ainakaan mukana. Sinun täytyy ymmärtää, että hän on Lego Hide-and-Seekista. Niin minä ymmärränkin. Mutta kun Lego Hide-and-Seek on ihan sikattaa täynnä kaikki myrkkyjä. Mutta ihan mitä häliä, me menemme hakemaan ja varten häivytään sieltä. Tuskin häneltä pitää siellä olla. Hän on vaan haluaa vankeja. Niin varmaan. Menen tekemään ruokaa. Keittiössä. No niin, mitäs tänään tehtäis pojille ruoaksi? He varmaan tykkäisivät se kapusta, porkkanasta ja sellaisesta. Miten eikös tehdä? Tästä noin lautaset. Minun pitää kyllä siivota tätä ensin. Tehdään muodonmuutos. Noin. Nyt tämä on paremmassa järjestyksessä. Sitten sitä ruokaa. Eli pistän ensin väitteeksi tuon kakun lautaselle. Mahtaako hänellä kahvia? En tiedä. No, kaipa. Hänelle kupit. Aika viedä ne vähän huimaan. Pojat, täällä on teille kakkoa ja kahvia. Kiitos Alex. Ei pestä. Mutta nyt ennen kuin menen nukkumaan, niin te pysytte hiljaa, joko? Juu. Jos hän herää kesken unien. Käykö perästi? Okei. Niin tämän kirveen voin jättää. Ja tässä tonne lipasta. Sitten tonne tavarattu. Onkohan tämä minulle? Ei, se on minun kahvi. Ei mulle tuota kahvikupia. Odotas, se on voinut jäädä. Jup, se oli jäänyt. Ja kahvitermos mulla kanssa. Entä jos me kuolemme siellä Lego Hide-and-Seekissä? No. Mennään uudelleen. Okei. No, nyt tästä kahvia. Ja kiitti. Tämä niin. Hoitista tämä kahvi. Varmaan. En ole ikinä maistanut kahvia. No niin. Söis vielä piparia tässä. Meillä on kyllä piparia, mutta en tiedä missä. Tai eikö ole minun Alex
tekee aika hyvää kahvia. Juu. Hei, taisin löydä tuossa. Ole hyvä. Jes. En ole kai ikinä nähnyt näin hyvän näköistä piparia. Olen vain tuolla aineessa pipareita syönyt. Ne eivät kauhean hyviä. Joo, tiedän. Ne ei ole hyviä. Oletko muista? Joo, niitä myydään ihan kaupassakin. Semmonen ihan aamupuvussa oleva mies. Hei, sehän on mun pomo!